Tervetuloa Suomen siisteimpään striimihuoneeseen. Täällä löytyy tänne Sepe toimistokoira, niin. Saatiin vielä videollekin hän. No niin. Ja ai niin, tän videon mahdollistaa meidän yhteistyökumppanit Logitech, Sony PlayStation Suomi sekä Jims. Kiitos heille. Ekana meiltä löytyy Noblesierin Legend pelituoli. Siellä on vähän väritystä. Nahkapenkki sopii hyvin meikän pyllylle ja on tyylikäs kuin mikä ja ennen kaikkea mukava ja säätö mahdolliset, ne löytyy, voin näyttää teille nopeasti. Välillä meidän aika pitkää liveä täällä toimistolla, me voin esimerkiksi tosta pystyy laskee, tosta saadaan esimerkiksi vaikka voidaan nukkua täällä toimistolla, jos siltä tuntuu, että kaikki oikeastaan onnistuu. Mutta tää on viimeisen päälle. Lähdetään täältä vasemmalta saman tien, täältä löytyy totta kai meillä on pari pleikkaohjelta, sitten heti Logitechin litra. Valaistus löytyy, valot pitää olla mintissä. Tekee sitten vielä pirun paljon hienommaa, että meillä on valaistus mintissä. Ekat kuulokkeet, nämä on ollut pleikas kiinni. Logitechin G-Pro X-t. Langattomat kuulokkeet, erittäin mukavat, tykkään käyttää. Esimerkiksi pleikkapartissa, niin tosi kiva käyttää kaverin kanssa. Ja sopii päähän mukavasti, on tyylikkää. Vierestä meillä on aika lailla uusi Bluen tämmönen Sona-mikrofoni punaisella tällaisella karvamyssyllä. Mun mielestä laadukas mikki, on tykännyt tosi paljon. Tosi hyvät säätömahdollisuudet ja ajaa asiansa todella hyvin. Sekä striimikäytöstä myöskin YouTube-videoilla. Äänimikseri, Go Alexer löytyy. Tästä pystyy säädä kaikki oikeastaan äänet. Sieltä löytyy mikki, pystyy laittamaan tosta puteille kaikki. Siellä on oikeastaan Discord-äänet, Spotify-äänet. Kaikki löytyy tosta yhdestä mahdollisuudesta. Sitten ne pystyy bindaa vähän erilaisia esimerkiksi ääniefektejä, jos mä haluan jotain rumpusooloa tai ihan mitä ikinä, mitä ne pystyy laittaa sitten sinne. Plus ne pystyy muokkaa tuolla mun omaa ääntä, jos mä haluan olla vaikka joku pikkupoika tai möreääninen äijä, niin kaikki onnistuu myöskin ton avulla. Seuraavana ehkä tärkein osa tätä kaikkea, pleikkafemma. Meikän lemppari. Siis tää on sitä, mitä tulee käytettyä ehkä eniten setupista. FIFA tulee pelattua paljon ja toi mahdollistaa sen, että me eikä pysty tekemään niinku ammatikseen striimaamista, koska FIFA ja pleikkari, niin se on se juttu. Vierestä totta kai DualSense Edge Pro -kontrolleri, eli sen takia mä oon Pro-pelaaja, koska mulla on Pro-ohjain. Aika simppeli, näin se vaan menee. Että jos te haluatte olla parempia pelaajia, niin tarvitsette tällaisen. Very good. Sitten markkinoiden parhaat langattomat kuulokkeet, Astroa 50. Nämä on viimeisen päälle. Mulla on ollut Astro 5 varmaan kohta lähempänä 15 vuotta käytössä, tai mitähän mulla on ollut, mutta nää niinku, jos jotkut toimii, niin nämä on semmoset. Mikrofoni, laadukas, mukavat kuin mikä, pitkää kuin kesto. Tässä on niin paljon hyviä syitä, että mä en edes pysty kertomaan mun sormilla. Italiastyylillä. Mut siis oikeesti, kannattaa testata, jos päästä jossain hypistelemään, niin Astroa 50, ei ne vaihtaa sikine pois. Seuraavaksi mennään meidän näppäimistö, Loxun, eli Logitechin G915 TKL. Löytyy LED-valot kaikki, langaton pystyn pelaamaan vaikka, että tuot vessan pöntöt, jos siltä tuntuu. Ennen kaikkea kevyt. Tätä pystyy, tämän pystyy jumppaa ja tehdä oikeastaan ihan mitä vaan kyykkyy, jos siltä tuntuu, että why not? Vierestä sävy oleva Logitechin G-Pro X Superlight, valkoinen, todella kevyt, mukava, tyylikäs ja nimenomaan FPS-peleihin ehkä täydellinen. Siellä on pari sivunäppäintä, ei mitään ylimääräistä, kaikki mitä tarvii. Sitten totta kai hiilimatto, G840 Ense Edition, eli tästä löytyy 40x90 matto, iso kuin mikä, kaunis kuin mikä, liukuu kivasti. Sitten varmaan näittekin jo meidän Elgaton Stream Deckin, sieltä löytyy kaikki. Tuo on vähän tommonen niinku monitoimikeskus, että pystyn tuolla laittamaan ääniasetuksia, vaihtaa skeneen mun striimeihin. Tuonnekin pystyisi tehdä ihan mitä vaan, mielikuvista vaan pelkästään rajan ton avulla. Et toi on niinku jokaiselle striimaalle vähän niinku pakko hankinta, jos sä haluat olla hyvä striimaaja, sä tarvit tollasen. Sulta mennä näyttöihin, meiltä löytyy kaksi pystynäyttöä samanlaista Asuksen 144 Hz. Tommoista perus Full HD-näyttöä, toimii niinku chatti, multimedia-näyttöönä, missä mä laitan spotterit, kaikki niinku opsit, kaikki näkyy noista näytöistä. Et näyttää kivalta, tyylikkäät, ajaa täysin asiansa tossa. Niille ei tule pelattua mitään vaan, ne on pelkästään niinku videoformaattia tällaiseen. Löytyy myöskin lisää valaistusta, Logitechin litravaloja lisää. Tossa on pienempi malli, sieltä Beamia sekä Glovi. Löytyy useampia erilaisia vaihtoehtoja. Nää valasee kivasti. Tuutte näkee kohta, minkä se valasee. Miksi me tarvitaan noin valot? Jääkää ottaa. Ai että. Tää on ehkä jokaisen itseään rakastavan videopelipelaajan niin kuin tommonen märkä päiväuni. Jovin 360 Hz pelinäyttö. Aivan jäätävän sairas. Ei mitään järkeä. Jos tolle ei osu, niin sit sä oot huono pelaaja. Meikästä tuli yhtäkkiä vaan ammattilaispelaaja CSGOs, kun mä rupesin tuolla dominoimaan. Mut 360 Hz, IPS-paneeli, kaikki löytyy, mitä tarvii. Siis oikeesti. Aivan sairas. Miettikää, meikästi tuli hyvä pelaaja. Pelkästään sen takia, että mulla on tämmönen
8 huntia maksava pelinäyttö. Seuraavaksi mennään kameroihin. Meiltä löytyy pääkamerana Lumixin GH5. Todella laadukasta kuvaa. Itse asiassa taitaa olla sama kamera, millä kuvataan myöskin tää YouTube-video. Eli niin kuin näette, niin todella laadukasta kuvaa tulee. Ja siellä vierestä kakkoskamerana toimii Mevo-kamera. Eli Logitechin tämmönen. Tuolla saa tehtyä sitten vaikka ei mitä. Pystyy tekemään pystyformaattia ja saa laajaa kuvaa. Myöskin pystyy puhelimesta esimerkiksi rekordata suoraan. Mulla on puhelin applikaatio myöskin, millä toi kamera toimii jotenka. On semmonen monikäyttöisempi ehkä. Mä unohdin näyttää teille. Meillä oli täällä vielä tämmönen Elgaton Capture Card, eli HD60X. Ton avulla pystyn kaappaamaan mun pelikuvan pleikkarista suoraan koneelle. Eli mun ei tarvitse striimaa pleikkarilta, vaan toi ajaa asian, että se kuva siirtyy PlayStationin kautta sinne koneelle. Ja sit mun striimi lähtee käyntiin. Aika simppeli. Seuraavaksi meiltä löytyy täältä Elgaton Stream Deck-pedaali, eli käytännössä täällä mä pystyn jalalla mutettaa vaikka itteni tai mun pelikaartin. Mä pelaan vaikka Fortnitein striimissä jonkun toisen striimaajan kanssa. Mä pystyn itteni mutettaa tällä esimerkiksi Discord-puhelista, jotenka se mun kaverin ei tarvitse kuunnella vaikka mun ääniä. Tai toistepäin, jos mä oon vaikka lutsaamassa yksin, niin mä voin mutettaa mun kaverista. Mä haluan kuunnella sen striimiääni myöskään samalla, niin tää mahdollistaa sen. En oo nähnyt kovin monella muilla tällaista. Tää on vähän niinku nykyajan pelimatto, että aika harvoin löytyy. Että. Kimsin streamer-kone. Mä voin laittaa speksit kaikki tähän. Voitte katsoa sieltä mitä löytyy, mutta todella tehokas, todella hiljainen, peli pyöri kivasti. CS mulla on ollut joku 700 FPS, kun mä oon tossa testaillut tuota konetta tässä, että on kyllä viimeisen päälle kone. Nimenomaan hiljainen, ei häiritse yhtään meikä striimaamista ja kaikki toimii kuunnelma, ei mulla oikeastaan mitään pahaa sanottua. Tykkään isosta. Sitten totta kai meillä löytyy Samsungin 65-tuumainen telkkari täältä taustalta. Tuossa voi katsoa live-urheilu esimerkiksi Rellun pelejä, jos siltä tuntuu. Voi laittaa vaikka YouTube-videoa sinne taustalta tai mitä ikinä keksiikään. Tää on myöskin käytössä tossa. Pystyy laittamaan suoraan koneeseen kiinni ja käyttää myöskin niinku nelosnäyttönä. Sitten mennään ehkä tämän setupin hauskimpaan osuuteen, nimittäin Logitechin ja PlaySeedin yhteistyössä tekemä Racing Rigi. Mennään katsoa, mitä sieltä löytyy. Eli PlaySeed Trophy tuoli sekä Logitechin G Pro tämmönen rattisetti. On vimosen päälle, on minttinen. Täällä tullaan pelaa jatkossa kaikkea hulluja. Gran Turismo, Formulaa, you name it. Kaikki mahdollisia rattipelejä pystytään vetämään tällä. Tää on ihan älyttömän siis tää setuppi. Ja mikä tässä on vielä parasta, tänne pystyy yhdistämään suoraan PlayStation VR 2. Meillä on tämmönenkin täällä. Kaikki herkut löytyy viimeisen päälle. Voitte kommentoida tonne alle kommenttikenttään, että mitä peleitä haluatte nähdä, että meikä pelaa striimeissä tällä uudella PlayStation VR 2 setupilla. Nimittäin täällä pystyy pelaamaan mitä tahansa peliä. Miettikää sitä läppä. Sitten meillä löytyy ehkä vielä viimeisin, mutta ei todellakaan vähäisin juttu tässä setupissa. Elikkä meillä on tämmönen katosta vedettävä green screeni. Eli tän avulla me saadaan huikeita skenejä, huikeita taustoja. Me voin esimerkiksi leikkiä, että mä oon jossain Karibian merellä tai jossain private jetin, että se ohjaavuus. Ihan mitä ikinä keksitään vaan, niin kaikki onnistuu tän avulla.